Älä koskaan osoita ihmistä aseella. Varmista asetta käsitellessäsi, että se on tyhjä. Tutustu aseesi ohjekirjaan huolellisesti. Jos ohjekirja puuttuu, keskustele aseen toiminnasta maahantuojan tai asesepän kanssa. Pienoiskivääri sopii pienimpien riistaeläinten metsästykseen, mutta se on myös tehokas ja edullinen tapa harjoitella toistoja. Aseet ovat toiminnaltaan samanlaisia kuin isommatkin kiväärit. Pienoiskiväärillä voit harjoitella samoja harjoitteita kuin metsästyskiväärillä. Aseen paino ja rekyyli eivät ole samaa luokkaa kuin isommissa kivääreissä, mutta tästä on vain etua, kun toistoja tehdään paljon. Ampumamatkat ovat lyhyempiä, mikä nopeuttaa tauluilla käyntiä. Sopiva ampumamatka pienoiskiväärille on 50 metriä. Liikkuvaan maaliin harjoittelu sekä paikallaan olevat maalit eri asennoista antavat hyvän pohjan tulevalle metsästyskaudelle. Pienoiskiväärit varustetaan usein äänenvaimentimella, jolloin aliäänipatruunalla ammuttaessa laukauksen ääni on olematon. Nykyisin aliäänipatruunoita saa käyttää myös metsästyksessä. Satalaakia on jo ammuttu, eikä tunnu missään.